Eläimen terveystarkastus aloitetaan aina päästä. Tarkastuksessa katsotaan silmät tulehduksien ja roskien varalta. Seuraavaksi tarkistetaan korvien puhtaus. Sijaraiden tulee olla puhtaat ja kuivat. Alpakan suun terveys on tärkeää varmistaa, jotta eläin pystyy syömään pääasiallista ravintoaan heinää. Limakalvojen punertava väri kertoo eläimen yleisestä terveydentilasta. Eläinlääkäri voi tarvittaessa lyhentää alpakan hampaita. Tällä yksilöllä hampaat ovat juuri oikean mittaiset. Seuraavaksi tarkastetaan alpakan sorkat. Pohjan tulee olla pehmeä ja joustava, eikä niissä saa olla haavoja eikä kovettumia. Kynsiä lyhennetään tarpeen mukaan. Eläimet on opetettu myös jalkojen kosketteluun, jotta opiskelijoiden on helppoa ja turvallista käsitellä eläintä. Alpakan lihavuuskunto tarkastetaan tunnustelemalla, koska paksun villakerroksen vuoksi sitä on mahdotonta nähdä. Eläimeltä tunnustellaan selkäranka ja kylkiluut, joiden päällä tulee olla ohut rasvakerros. Lopuksi tarkastetaan sukupuolielimet ja peräaukon seudun siisteys. Kokemäen koulutilan alpakoiden terveyttä seurataan jatkuvasti. Säännölliset terveystarkastukset harjaannuttavat opiskelijoita tunnistamaan terveydentilan muutoksia ja käsittelemään eläimiä.